미국! 안보급! 안보급! Puoli. Ja Lucky Loseri oman maalin kautta peli. Jalkaudu vaan. Kaksi kuollut, kaksi enää elos. Ne tulee kyllä mukaan, mutta nyt vaan. Nyt on tilaa. Ja Lucky Loserit hakee uutta elämää omalta kartiolta! Keltaisella talolla. Se onkin oma. Se onkin oma siinä, joo. Kuoli. Kato, sieltä pääsi joku vetäseen. Lisä se on. Mä ajattelin, kyllä mä luotin siihen, että kyllä sä muistat mun.